Päivää. Päivä. Mitä sä muuten Pete tota... Ajokortti ja rekisteriote, kiitos. Joo. Ei nyt. Konstapeli. Hippi ajaa Ikean parkkipaikalle nyt. Tää brändielokuva The Spa kuvattiin kokonaan meidän Brainidayn omalla kalustolla. Kamerana toimi Blackmagic Designin kamerat ja pääkamerana oli Urso Mini 4.6K elokuvakamera. Lisäksi oli käytössä tietysti kopterikamera ja sitten muuta kevyempää Blackmagicin kamerakalustoa. Tässä Spaakin kuvaustyyli on melko staattinen ja symmetrinen. Siinä on haettu paljon tällaisia tyylikkäitä viimeisen päälle aseteltuja kuvia, missä on kameralla hyvin rauhallista liikettä. Niissä on keskitytty enemmän sitten siihen sisältöön ja siihen kaunisen symmetriakuvakerrontaan. Genreittäin ei ole loppupeleissä kuvassa hirveästi eroteltu genreuskollisesti tai kuvaustyyliä, vaan tässä on menty oma kuvaaminen edellä. Se genreuskollisuus tulee enemmän sitä sisällöstä ja valaisusta tällaisista asioista. The Spark sisältää hyvin monipuolista valoilmaisua ja sillä on haettu sellaista tunnelmaa, joka tukee jokaisessa eri kohtauksessa sitä omaa genreään. Kokonaisvalaisutyyli on hyvin yhteneväinen, eli siinä on haettu juurikin sellaista tietynlaista draamallista jatkuvuutta. Siinä on paljon valoja, varjoja ja kontrasteja. Ja koska se on kuvattu yöaikaan, valolla on erittäin suuri merkitys. Ja monet kohtaukset on ihan alusta alkaen tavallaan maalattu valolla sinne. Osa meillä lokaatiosta tai tapahtumista oli sellaisia, että koettiin, että niitä ei kannata kuvata yöllä. Voidaan saada paremmin kuvattua päiväsaikaa, niin sitten tehtyä jälkituotannossa niistä sitten yön näköiset. Avauskuva oli yksittäisistä kuvista ylivoimaisesti kaikkein haasteellisin. Siinä ohjaajan toiveena oli, että saadaan tämmöinen kraananosto kohti tällaista mökkiä maata pitkin. Hommattiin bull crane sinne ja siellä se kellon ympäri pyörähti siinä, että rakennettiin bull crane sinne pystyyn ja kuvattiin tämä yksi kuva. Kaikki tämä vaiva oli silti sen arvosta, vaikka meillä meni yksi kokonainen päivä viideltä henkilöltä sen yhden kuvan ottamiseen. Siinä vaiheessa, kun viimeiset kuvat oli purkissa tuossa syksyllä 2019, niin oli hyvin varma fiilis, että ollaan tehty sellaista duunia ja kuvattu sellaista materiaalia, että täällä meidän kalustolla ja meidän osaamisella, meidän henkilökunnalla, niin todella hyvä fiilis oli, että ollaan tehty jotakin oikein. Oli kyllä äkki tarina, että tarina.